No niin, eli terve kaikille, ja joo, tää on video siitä, että kuka voitti mun piirustuskilpailun, ja joo, eli tässä mä näytän ne, ja sitten vähän näytän ne palkinnot, paitsi että mä oon näyttänyt aikaisemminkin jo, että mitä saa palkinnoksi, mutta kuitenkin ihan vaan tässä, ja näin, ja mä sitten voittajiin otan yhteyttä sitten yksityisviestillä tai jollain vastaavalla, joten eikä tässä kummempia, eikä aloiteta. Joten toiselle sijalle tuli Elmeri Sipilä tämmöisellä piirroksellaan. Ja se on tästä hakunimisestä hahmosta. Ja aika hyvin sai nämä yksityiskohdat kohilleen. Esim. Nuo vaatteen, mitkä nuo on nuo kuviot ja tämmöiset. Ja niin edespäin. Joten ihan hieno tuotos, ja sä voitat yhden kopion Shakeoja volume 1. Tämä valaistus tekee tämän hienomman näköiseksi, mitä tämä itse asiassa on. Mutta siis, joo. Ja sitten ensimmäiselle sijalle tulee Meltzel kuvallaan, joka esittää ottakaa se hetki. Taiga. Ja hyvin sai tämäkin yksityiskohdat kohdilleen. Esimerkiksi nuo kuviot paidassa, just oikeat kolme tommoista, mitä nuo, tommoista tavallaan ruutukuviota. Ja sitten muutenkin. Ja sä tulet voittamaan kans Shakeoja volume 1, mutta myös tulet voittamaan yhden mun original artworking. Ja molemmat tosi hienoja tuotoksia. Tässäkin tämä, mikä tämä värityskin on tosi hyvin tehty, joten se on siistin näköistä. Ja tietenkin tuossa toisessa hahmossa mä en edes vaatinut väritystä, joten niin, joten se ei haittaa niinkään. Mutta joo, mäpä teihin otan yhteyttä tässä lähiaikoina ja sitten lähetän mitä pikemmin nämä palkinnot. Ja ei mulla muuta. Nähdään ensi videossa. Onnea voittajille ja moikka.